Kansainvälinen Royal British Circus Helsingissä Mäntymäen kentällä. 1.–21. heinäkuuta. Tule sirkukseen! Tulkaa ja viihtykää eläinten ehdoilla. Koko perhe Orimattila. Orimattilan kotieläinpuisto. Maalarimestarien Oy on asiantuntija maalikauppa. Meiltä saat neuvot ja vinkit ilmaiseksi ja oikeat pelit ja pensselit edullisesti. Heinäkuussa Tikkurilla valkoinen pikateho vain 272 markkaa. Meillä sinua palvellaan monipuolisesti. Maalarimestarien Oy Helsingissä.